Keskiviikko nyt ja mä syön, no tämä on niinkö aamupala ja päiväruoan sekoitus, että vähän aikainen päiväruoka ja vähän myöhäinen aamupala. Söin minä aamulla kun noustin niin yhden puolikkaan leivän ja vähän kahvia, mutta mulla rupesi haluttaan kaurapuuroa. Nyt on keskiviikko 18. päivä. Mä reistailin eilen sen, no mä googlasin, onko se aktiivisuusranneke tai joku semmonen suomeksi. Otapa mä yritän näyttää tämmönen. Niin mä sain sen, mä en eilen saanut sitä käyntiin, se ei ollenkaan niinkö yhdistänyt siihen mun kännykkään. Tänä aamuna mä jatkoin reistailemista ja mä sain sen lopulta, että se yhdisti, että se starttaisi tämä. Mutta yhden kerran sen jälkeen se on jo sammunut kokonaan, että saa nyt nähdä, että toimiiko se niin kuin se pitää. Mutta muuten niin kuin jännä nähdä sitten. Mä vaikka tällä hetkellä kello on 13.11. Ja pulssi 76. Mä otan kahvia nyt ja mä eilen ostin kaupasta, oli tarjouksessa, että sai kaksi tämmöstä Valion Oddly Good -pakettia, oliko se 40. Et se oli ihan laimempi mitä tavallisesti. Niin mä nyt otin varsin tämä salted caramel. Mä oon nähnyt tätä, mä en ole vielä maistellut. En ole ostanut aikaisemmin tätä. Niin mä otin yhden tämmösen ja yhden vaniljan. Sitä vaniljaahan mulla on ollut aikaisemmin ja se on hyvää. Ja mä aamulla panin kahviin tätä jo ja kyllä se hyvää oli. Että maistuu kahvi vähän karamellille. Kello on 16.46 ja 92 on pulssi nyt. Me lähdetään vissiin taas pikku kävelykierrokselle. Luulen ainakin tässä. Nyt mä panin tänä aamuna päälle tuon ilmalämpöpumpun sillä, että se puhaltaa kanssa nyt lämmintä, kun nyt on ollut kylmempi. Me ollaan lähdössä tässä kevään pienellä kävelyllä ja melko varmaan jossakin kaupassa nopeasti katsomassa kanssa. Mä katson tätä ranniketta, niin tämä näyttää nyt. Kello on 18.16. Ja tämän mukaan mä oon kävellyt 4042 askelta tänä päivänä. Ja pulssi on tällä hetkellä 90. Mua jännä nähdä sitten niinkö yöllä. Mäpä nostan tätä. On vähän kirkasta valoa tuolta. Että miten se tuota, mittaako se unta, kun sen pitäisi mitata niinkö unia, että miten nukkuu niitä eri sorttisia unia. Mä tiedän mitä on suomeksi, REM-sömn ja kaikki semmonen. Että jännä nähdä, kun mä ajattelin pitää tämän nyt yöaikana kans niinkö tuossa ranteessa. Että näkee sitten huomenna, että toimiiko se, onko se mitannut, miten minä nukun. Jännä nähdä. Ja sitten mä oon hoksannut kans, jos mä oon yhdessä kohti, jos mä niinku istun tuossa iltapäivällä, kun istun jonkun aikaa, tai niinku tämän mielestä liian kauan, niin se tärähti ja sitten sinä rupes lukemaan teksti, että jotakin, että muistutus. Miten se suomeksi tulee? Jotakin muistutus, että nyt on aika liikkua tai jotain semmoista. Niin mä tein niin kuin tämä sanon. Mä kävelin täällä ympäri pikkusia, kävelin mutka vintissä ja
Ja sitten se taas lopulta tärähti ja sanoi, että siinä luki, että no jotakin, että maali. En minä osaa suomeksi selittää. Mä muista edes mitä se ruotsiksi. Oho. Kunnolla luki. Joo. Vaan jännä nähdä sitten. No jospa se toimii niin kuin sen pitää, kun mua vähän ihmetytti, kun se oli niin hankalaa niin kuin saada käyntiin ja yhdistää. Kun sitä ei saanut käyntiin ennen kuin sen oli yhdistänyt niin kuin kännykkään. Että, ja sitten kun se vielä yhden kerran sammui tänne. Mutta on se sen jälkeen toiminut. Ja mä otan sen pois, kun mä tiskaan sillä, ettei vaan satu kastumaan. Joo, on pimeä ulkona. Joo, on ilta. Huomenna, mä en oo ihan varma, mutta voi olla tämä, käyn kattelen talavikenkiä. Mä en vielä oo ihan varma. Mun pitää kokeilla. Mä ajattelin, että mä kokeilen niitä, mitä mulla oli. Mitä semmoset syyskengät mulla oli viime talavena. Koko talavi oli semmoset mustat, että en erikseen mitenkään talavikengät ollut. Mutta mun pitää kokeilla niitä. Ne oli vähän tiukat, että ei mitenkään hyvät jalalle ja hirveän liukkaat ne oli. Että mähän ruukasin panna semmoset piikit. Nastat. Silloin kun tiesit oikein liukasta. Että talavi on tulossa. Menee nopeasti. Kyllä. Joo, mutta mä päätän tämän videon tälle päivälle. Ja katsotaan saanko mä huomenna mitä keksittyä. Joo. Kiitos oikein paljon kun katsoit ja nähdään taas toisella kerralla. Hei hei!